Moi! Tämä paketti tässä näin on aloituspaketti, kun haluat käyttää Telstickiä. Mun mielestä on fiksua, kun ei tarvitse nousta sängystä. Ja jos unohdit sammuttaa telkkarin olohuoneessa tai valot keittiössä. On fiksua, kun ei tarvitse jättää mukavan piknikin ja lähteä kotiin vaan sen takia, että unohdit sammuttaa kahvinkeittimen. On myös fiksua, että kaikkia näitä laitteita voi ohjata puhelimesta, missä päin maailmaa olet. Se oli kaikki Telstickistä. Voit myös käydä katsomassa mun ja taas Olsonin muita vinkkejä täältä netistä. Nähdään!